Mitenkä päädyit tälle metsäkonealalle? Isän kautta. Isä on ajokoneen kuljettaja ja sen kautta vähän innostus. Ja kukki on ollut metsurina aikanaan, niin sieltäpä aika paljon meni. Kyllä, kun se kotipuolessa on ollut metsästä se raha tullut pöytään, niin sieltäpä se. Mitenkä sitten ammattiin kouluttautuminen, niin mitenkä se tapahtuu? No, sittenhän minä olen niin joustavalla oppisopimuksella, että töissä käyn ja täällä touhuan metsässä ja käyn koulussa sitten muuta päiviä välillä. Mutta pohjaa sait alalle sitten Valtimolla metsäkonekoulussa? Joo, silloin aikanaan 3 vuotta kävi ajokoneen kuljettajaksi erikoistumassa siinä. Se jälkeen niitä muutama vuosi niitä. Ja sitten halusit uusia haasteita? Kyllä. Vähän niin kuin yleisesti pääsi puita kaavoittamaan. Yrittäjä, työnantaja, katsotte sinussa on aineesta ja pääsitte sopimukseen. Niin, kyllä. Ja oli sitä vähän itsekin jo vihjailin väliin. Sitä halua oli myös itselle. Niin. No miten se on tuntunut toimia harvesterin kuljettajana nyt? Sä oot sitä reilut puoli vuotta tehnyt. No, on siinä omat haasteet, suunnittelu ja kaikki. Aina se välillä jännittää, että meneekö se oikein vaan. Mä oon aina onnistunut. Niin huonosti mennyt, jos epäonnistunut. Sopimuksessa, niin mitenkäs tämä ohjaaminen ja palaute, niin mitenkäs sinä saat sitä omasta työstä? Sitä saa tuurikaverilta ja firman johtajilta, niin kuin pikkasen timolta on saanut melkein paljon. Sieltä ohjeistusta ja tuurikaverilta. No mitenkä koet, että olet kehittynyt nyt tässä ja sä oot tämän vuoden alusta ollut oppisopimus? Kyllä siinä vaatii päivä päivältä vähän jos ei osaa, niin kysyy. No mitenkäs tulevaisuus? Minkälaisena sinä koet tämän metsäalan omalta? Kyllä uskoisin, että tulevaisuus on, että on tässä uusia tehtaita syntyy, että pitäisi olla puullekin kysyntää. Mikäs on se alue, missä sä oot tehnyt töitä nyt? No se on aika lailla Sotkamo Ristijärvi. Niin, Sotkamo Ristijärvi ja Hyrynsalmi. Onko maastossa eroa? Onhan se. No ei niitten mahdottomia.